Tervetuloa kaikki minunkin puolestani tänne iltapäivään. Mä oon siis Erja Sandberg ja ilokseni minut on tänne Tampereelle kutsuttu puhumaan nepsyasiakkaan kohtaamisesta. Ja aihe on minulle hyvin tärkeä moneltakin näkökulmalta sekä vanhempana perheestä, jossa on tällä hetkellä nuori, jolla on neuropsykiatrisia pulmia, että sitten ammatillisesti hyvin tärkeä aihe. Ja todellakin materiaalit saatte sitten tilaisuuden jälkeen, eli ei tarvitse kynä sauhuten kirjoitella. Mennään ensin vähän aikataulusta. Ensimmäinen tunti olisi tarkoitus käyttää siihen, että miten lapsi, nuori tai koko perhe kohdataan peruspalveluiden puolella. Ja vähän osallistan teitä myös aina tässä välillä, eli toivon, että mietitte omalta kannalta joissain kohtaa tiettyjä asioita. Ja kello 13 sitten jatketaan suoraan palveluiden merkityksestä asiakkaalle. Eli kuinka tärkeätä työtä teette, kun näissä palveluissa olette jollain tavalla mukana. Ja kello 14 meillä on kahvitarjoilu ja se on tuossa ulkopuolella olevassa ruokasalissa. Ja siihen on varattu puoli tuntia ja se on aivan hyvä, koska meitä on näin paljon, niin ehditään kaikki sitten kahville siinä. Ja 14.30 jatketaan sitten tukitoimien kanssa selkeästi, eli sieltä tulee sellaista konkretiaa sekä kasvatuksen että koulutuksen puolelle. Okei, eli vielä on jonoa siellä ovella. Voisitteko hieman tiivistää, että mahtuu kaikki sisään? Ei tarvitse sitten niin monen yli hyppiä siitä. Tämä on todella aivan loppuun varattu ja kaikki ei mahtunut edes mukaan, eli on hyvä, että kaikki paikan varanneet pääsisivät istumaan. Niin odotetaan sen verran, että kaikki pääsee paikallensa. Näin aluksi tiedän, että teitä on hyvin monelta puolelta täällä, monesta organisaatiosta ja monesta hallintokunnasta. Ja toivoisin, että vähän saisin tietoa, ketä te olette. Eli voisiko nostaa kättä ylös, ketkä tulee selkeästi varhaiskasvatuksen puolelta? Joo. Entäs perusopetus, ala tai yläkoulu? Kyllä. Entä toinen aste? Joo. Ja miten sitten selkeästi sosiaalityön palveluiden joltakin puolelta? Siellä nyt paljon tietysti, kyllä. Entä terveystoimen muista? Joo, hyvä. Unohdinkohan mä vielä jonkun? Nuorisopuoli, erittäin tärkeä. Kyllä. Linkittyvät saumattomasti näihin, ehdottomasti. Hienoa. Meillä on todella monelta näkökulmalta ja tämä on ehdottoman hyödyllistä sitten, kun vähän keskustellaan näistä asioista. Aluksi mä haluan kertoa vähän itsestäni, ketkä ei ole minusta ikinä kuullutkaan, että millä kulmalla mä olen mukana täällä. Mä saan joka viikko kuulla, että nuo yliopiston tutkijat on siellä tutkijakammioissaan, etteihän ne tiedä käytännön asioista mitään. Ja mä aina yritän sanoa, että oma joskus ollut käytännön asioissakin mukana. Mä oon tosi vahvasti sekä yliopistolla että koko ajan kentällä mukana. Mä oon peruskoulutukseltani laaja-alainen erityisopettaja, ollut koulutuksissa kaikilla asteilla itse töissä, myös kasvatuksessa, varhaiskasvatus, perusopetus, alakoulu, yläkoulu, lukio, ammatillinen koulutus, vapaa sivistystyö, aikuiskoulutus, korkeakoulutus. Sitten
Mä oon opiskellut opetushallituksessa sen lisäksi, eli hallinnon puolta. Mä haluan sen oman näkökulman, miten nämä asiat näyttäytyy sieltä puolelta, mun rehtorin pätevyys. Ja sitten mä oon tietenkin tutkija. Mä oon tehnyt väitöskirjan erityispedagogiikasta Helsingin yliopistosta. Ja se väitöskirja oli hyvin käytännönläheinen. Ja mulla oli siinä parisataa suomalaista perhettä mukana, ja mä tutkin perheiden kokemuksia. Ja se on niin kuin hyvin sellainen palveluissa kiinni oleva työ. Mä toimin opettajan kouluttajana esimerkiksi Helsingin yliopistolla. Aiemmin oli erityisopettajaopiskelijoita, mutta nyt rupeaa tuntumaan, että vähän tiedekunnan laajuudelta monenlaisia opiskelijoita on kursseilla. No sitten mä oon opiskellut lisäkoulutuksena ratkaisukeskeiseksi neuropsykiatriksi valmentajaksi jo aikaa sitten ja työnohjaajaksi. Sitäkin on jo aika monta vuotta. Eli haluan selkeästi tämän näkökulman neuropsykiatriaan tähän lisälle. Ja ollut toki sitten töissä näissä teemoissa. Sitten mä oon tosiaan äiti, vanhempi. Mulla on 4 lasta ja mulla on tällä hetkellä 16-vuotias poika, joka on ollut koko perusopetuksen erityisessä tuessa. Ja nyt hän on lukiossa. Ja häntä olen tässä luotsannut sivulla ja monenlaista ajatusta ja tuen tarvetta on mahtunut tähän 16 vuoteen hänenkin kanssa. Ja selkeästi tuon sitä perheen näkökulmaa tähän rinnalle ja tiedän ikään kuin, että mitä vaaditaan niin kuin perheiltä näiden palveluiden suhteen. Paljon kouluttanut ja konsultoinut kaikilla asteilla näistä tukea tarvitsevista lapsista ja nuorista ja olen ollut tuolla kuntoutuksen puolella muun muassa töissä, pitänyt Kelan sopeutumisvalmennuskursseja ja näin edelleen. Ja väitös tosiaan mulla on ADHD-oireisten henkilöiden monialaisesta ja pitkäaikaisista tukitoimista. Tuossa on sen väitöskirjan nimi ja mä ajattelin, että mä laitan kiertämään, jos jotain kiinnostaa. Eli tällainen opus se sitten on ja se löytyy toki myös verkosta. Mulla on muutama kappale mukana, jos jotain kiinnostaa, tämä maksaa 20, niin laitan sen kiertoon, niin näette minkälainen se on. Ja sitten toinen opus, minkä otin vielä mukaan, juuri julkaistu tietokirja, ADHD ja oppimisen tuki. Ja moni kysyy, että kuinka vahvasti se ADHD on tässä läsnä, voisiko tätä soveltaa muuhunkin kasvatuksen ja oppimisen asioihin. Ja toki voi soveltaa, ja nyt kun puhutaan neuropsykiatrisista pulmista, niin aika monessahan näyttäytyy vähän samantyyppisiä asioita. Eli tämä on varhaiskasvatus, perusopetus, toinen aste, korkea aste ja kaikki nivelvaiheet ja vielä siirto työelämään. Eli mä oon halunnut sen pitkän jatkumon tähän kirjaan mukaan. Eli laitan tämänkin, jos kiinnostaa. Näitä mulla ei ole myytävänä, mutta mulla on kyllä lista, jos haluaa tilata, niin saa vähän edullisemmalla hinnalla, että voitte kurkkia, mitä se pitää sisältään. Eli kiinnostuksen kohteena mulla on yleensäkin tukea tarvitsevat lapset ja nuoret. Iällä ei niin mulle ole väliä. Mulle on tärkeää, että se tuki jatkuu pikkulapsesta koululaiseen, nuoreen ja aikuisuuteen saakka. Ja monihan tarvii tukea myös siitä työelämän monissa vaiheissa. Ja nämä nivelvaiheet on aika ratkaiseva kohta, miten ne hoidetaan. Ja erityinen mielenkiinto on kohde sitten vielä lisäksi. Mulla on tähän vahvuusperustaisuus näissä kaikissa palveluissa ja tukitoimissa. Eli miten se vahvuuksien merkitys näyttäytyy näille henkilöille ja mitä hyötyä siitä on heidän elämässään. Ja siitä tulee tänään myös myöhemmin. Ja voitte tosiaan esittää myös kysymyksiä. Täällä on mikki, taikka sitten jos on kuuluva ääni, niin mä voin toki toistaa, että se menee tuonne videollekin. Eli toivon, että tämä ei ole ihan mun yksin puhelua, vaan kun tulee sellaisia kohtia, mihin haluatte kommentoida tai kysyä jotakin, niin toki se on mahdollista. Tervetuloa vaan, toivottavasti paikka vielä löytyy. Eturivin paikat on yleensä aina vapaana, niin löytyypä siitä. Hyvä, mutta josko aloitettaisiin sitten. Eli ensin aloitetaan siitä kohtaamisesta, mikä on terminä mulle itselle hyvin tärkeä. Tänne kun ajelin tänään, niin
soitti tuolta vähän pohjoisemmasta yhdestä LAPE-hankkeesta yksi suunnittelija, ja hän sanoi, että muista korostaa sitä kohtaamista sitten, kun olet siellä Tampereella. Mä sanoin, että sen mä muistan kyllä aina. Hän on hyvin paljon näissä samoissa asioissa itse kiinni eri puolella maata. Eli mikä sille teidän asiakkaalle tai sitten laajemmin koko perheelle on tärkeää? Ja se ykkösasia on kohtaaminen. Miten me kohdataan se ihminen, joka tulee omine tuen tarpeineen, tilanteineen, murheineen, vahvuuksineen tapaamaan teitä, olette sitten koulupuolella, sosiaalipuolella tai jossain muussa organisaatiossa. Ja toisekseen tietenkin, miten me niitä tukea ja palveluita kartoitetaan, minkälaisia räätälöintejä me ollaan valmiita tekemään näille henkilöille, miten me toteutetaan, viedään loppuun asti ne palvelut, silloin iso merkitys. Ja nimenomaan tässä järjestyksessä. Mä saan hyvin paljon viestejä perheiltä, jotka on harmissaan siitä, että heitä ei ole kohdattu. Heitä ei ole kuunneltu, he ei ole saanut kertoa sitä omaa asiaansa. Ja se on, he on harmissaan siitä, koska kohtaaminenhan ei maksa mitään. Ja se on niin kuin sille asiakkaalle hyvin tärkeää, ennen kuin mitään muuta aletaan tekemään. Mä voin kertoa esimerkin ihan eri maailmasta. Yliopistolla sattuu ja tapahtuu monenlaista. Ja tässä hetki aikaa sitten oli sellainen tilanne, että minun asioista puhuttiin sillä tavalla, että mä en ollut läsnä ollenkaan. Ja sellaisille ihmisille, joita mä en edes tuntenut, eli ikään kuin minut ohitettiin siinä asiassa. Ja mä sain sitten kiertotietä viestejä ihmetellen, että hei, me kuultiin tällaisia asioita sun töistä ja tällaisia, että kai tiedät, että tämmöinen asia on ikään kuin tällaisia puhutaan. Ja mä sanoin, että kiva kun kerroit, että en tiennyt. Ja se tuska, miltä se tuntui, se ei ollut mikään maata mullistava asia, mutta psyykkisellä tasolla mä koin, että olisi kiva, että mullekin olisi joku kysynyt, että hei, mitä mieltä sä oot tästä, tai voinko mä kertoa tästä asiasta jollekin toiselle. Ja niin kuin monta päivää sitä murehdin, että mua harmitti, että mun mielipidettä ei kysy tästä asiasta ollenkaan, tai mun kanssa ei keskustellut millään tavalla. Ja jälleen muistin se, että mikä siinä kohtaamisessa on se juttu. Joo, vielä löytyy paikkoja, tervetuloa. Mä oon toki tutkinut siis näitä nepsy-asiakkaita ja heidän perheitään, ja tuossa väitöskirjassa on vaan pieni osa siitä datasta, mitä mulla näistä perheistä on. Oli 3 vuotta ikään kuin mun näpeissäni, 208 perhettä. Voi sanoa, että päivin öin sain monenlaisia kysymyksiä ja kommentteja ja avunpyyntöjä ja semmoisia tilanteiden kertomisia ja näin, mikä oli aivan ihanaa, että hän oli niin innolla mukana siinä. Mutta sitten monta kertaa harmittelin, että olisin halunnut olla enemmän läsnä niistä kohtaamisissa, mitä heillä oli erilaisten instanssien ammattilaisten kanssa. Ja siinä sivussa he kertoivat, mitä he odottavat siltä kohtaamiselta. On se palvelu tai ammattilainen, kuka tai mikä tahansa, niin mitä he haluaisivat, että siinä tapahtuu. Ensinnäkin oli se yksilöllisyys siinä kohtaamisessa, että moni kuvasi sitä, että ammattilaisella on päivän mittaan paljon asiakkaita, asiakaskäyntejä ja palavereja ja muita tällaisia, ja ikään kuin ne juostaan jollain lailla läpi. Eli aikaa on liian vähän, ja sitten sellaista yksilöllistä pysähtymisistä juuri tämän asiakkaan äärelle ei aina ole mahdollisuus tehdä. Ja niin kun siinä jää sitten asioita puolin ja toisin ehkä sanomatta, ja toista kuuntelematta. Eli semmoinen yksilöllisyys olisi heille hirveän tärkeää. Sitten toisaalta läsnäolo siltä ammattilaiselta. Vaikka on tiukka aikataulu, niin että sitä ei oikeasti häiritsisi mikään muut asioista. Eli me voidaan keskittyä kuuntelemaan ja vain siihen hetkeen. Moni kuvasi, että siellä puhelimet soi ja tekstiviestit paukkuu ja niin kuin joku keskeyttää, ovi käy ja monenlaista sellaista. Eli siinä aina tulee semmoinen pieni katkos ja se niin kuin heijastui
näille perheille sellaisille, että ammattilainen ei oikein niin kuin ehdi perehtymään ja paneutumaan ja kuuntelemaan siihen hetkeen. Ja se kuuntelemisen taito olikin sitten se seuraava, mitä he kaipaa. Dialogisuus, tällainen, että voidaan keskustella ja vaihtaa hyvin avoimesti ajatuksia, uskaltaa myös sanoa moniakin kipeitä asioita näissä kohtaamistilanteissa. Sitten tasavertaisuus. Moni kuvasi sitä, että jotenkin se ammattilaisen asema, kun hän on jollain tavalla viranhaltijana, niin se heijastui siihen kohtaamiseen. Eli he olisi toivonut, että ollaan ikään kuin ihminen ihmiselle, eikä niinkään virkamies asiakkaalle, vaan että siinä olisi niin kuin tärkeää, että siinä säilytetään semmoinen hyvä tasavertainen asema. Ja niinpä munkin tutkimuksessa mulle korostettiin tosi paljon sitä, että perheilläkin on paljon tietotaitoa näistä asioista ja koulutusta ja muuta, eli he eivät ikään kuin ole sen tietämättömempiä kuin ne viranhaltijatkaan. Että mun tutkimuksessa esimerkiksi oli kolmasosa korkeakoulutettuja näistä ADHD-oireisista henkilöistä ja oli lisensiaatteja ja tohtoreita ja muita. Eli semmoinen niin kuin myöskin niin kuin ennakkoasenteissa sellainen, että siellä on toisella puolellakin erittäin tietäviä ihmisiä, niin se olisi heille niin kuin tärkeää, että me voidaan olla tasavertaisia ihmisinä tässä tilanteessa. No sitten rehellisyys jotenkin nousi sieltä. Eli jotkut henkilöt kuvasivat sitä, että jos kysytään jotain vähän hankalampaa asiaa siinä palaverissa, niin sieltä tulee vähän monenlaisia vastauksia ja myös niin kuin osaltaan sellaista, että en tiedä ja ei kuulu mulle ja en ole tällaista tavannut, niin he koki, että olisi tärkeä sanoa, että jos ei tiedä, mutta sitten olisi kiva, että ammattilainen sanoo, että mutta mä otan selvää ja palaan tähän asiaan. Eli ikään kuin ei jätetä sitä asiaa siihen ilmaan ja ollaan niin kuin rehellisiä. Toki kukaan meistä ei kaikkia asioita tiedä, uusia tilanteita tulee, mutta olisi kiva, että siinä vaiheessa selvitetään tämä asia silloinkin, kun ei tiedetä. No sitten niitä selkeitä ratkaisumalleja, sellaista, että moni puhuu, että paljon keskustellaan kyllä ja pitkiäkin prosesseja on. Mun oli väitöskirjassa esimerkiksi sellainen tyttö, 12-vuotias tyttö, joka sanoi, että hän on 6 vuotta tällä hetkellä keskustellut vaan perheneuvolassa. Siellä oli sosiaalityöntekijä ja siellä oli psykologi, mutta hän ei ole päässyt millään lailla eteenpäin. Että he vaan keskustelee. Ja se tapaus oli sellainen, että se tyttö olisi tarvinnut lääketieteellisiä tutkimuksia ja toisaalta hän olisi tarvinnut kouluun aivan konkretiaa tukea. Ja niin kun, hän ei saanut ikään kuin omasta mielestään niitä ratkaisumalleja, että jatkuvasti keskusteltiin, mutta se ei niin kuin vienyt eteenpäin. Eli moni näistä haluaisi päästä eteenpäin kuitenkin siinä prosessissa. Se keskustelu on yksi tärkeä osa, mutta ehkä tarvitaan sitten jotain muutakin. Lupausten pitämistä. Voi että tämä korostui tosi paljon, että voi kun he pitäisivät lupauksensa ja muistaisivat, mitä me puhuttiin siinä palaverissa ja toimisivat sen mukaan. Ja mä mietinkin tätä moneen kertaan, että jääkö perheelle jotenkin eri näkökulma sitten tästä keskustelusta vai että onko siinä selkeästi niin kuin väärin ymmärryksiä tai tulkintoja puolin tai toisin vai mistä tämä johtuu, että osa kokee, että lupauksia ammattilaiset ei pidä. En tiedä. Ja sitten se tilanteen hoitamista alusta loppuun saakka. Eli ei jätetä sitä tilannetta kesken tai sillä tavalla, että sitä ei viedä konkretiaan sitä, mitä on siinä keskusteltu, vaan hoidetaan se koko asiakastilanne, vaikka se olisi pitkä prosessi, niin loppuun saakka. Eli tällaisia mun mielestä aika perusasioita odotetaan kohtaamiselta. Ja jos mä vaikka heijastan tämän itseeni, niin kyllä nämä on niin kuin mullekin tosi tärkeitä sekä ammattilaisena, että perheen näkökulmasta. No sitten mitä pulmakohtia toisaalta he kuvasivat mun tutkimuksessani. Tämä ennalta tietäminen oli aika mielenkiintoista. Eli ammattilaisella on tämmöisiä stereotypioita perheiden tilanteista ja he ikään kuin tietää jonkin esimerkiksi diagnoosin perusteella etukäteen millainen se henkilö, asiakas, lapsi, kuka se ikinä onkaan, niin minkälainen se on. Ja mulla nyt oli tietenkin ADHD
se kohderyhmä. Ja moneen kertaan tutkimuksessa sitä pohdinkin, että mitä ihmiset ajattelee, kun kuulee sanan ADHD. Onko se pieni vilkas poika, mikä juoksee ja touhua ja virtaa on loputtavasti, vai voiko se olla yhtä tavalla hyvin rauhallinen, vaikka teini-ikäinen tyttö, joka ei ollenkaan niin kuin ulkoisella käyttäytymisellä ole energinen. Mieluummin hän on semmoisessa omassa haavemaailmoissaan ja ajatuksissaan ja vähän niin kuin semmoisen sumun tai verhon takana. Eli tässäkin kohderyhmässä se ADHD-termi on hyvin erilaisilla ihmisillä. Eli ikään kuin kukaan meistä ei voi ennalta tietää minkään lääkärin lausunnon tai muun paperin perusteella, että minkälainen henkilö siellä on vastassa ja minkälaisia palveluja tai tuen tarpeita hänellä on. No sitten yleensäkin tämä tietäminen korostui muutenkin, eli ammattilaiset ikään kuin tietää sen perheen elämästä ja arjesta ja monista tilanteista sitä perhettä paremmin. Ja ehkä tämä pohjaa myös sitten siihen, että perhe ei ole saanut kertoa, tai tilanne on ollut niin kiireinen, että ei olla pystytty niin kuin selvittää sitä tilannetta tarpeeksi perusteellisesti, eli siinä on tullut sitten vähän tämmöistä myös tietämättömyyttä. Ja moni perhe kuvasi sitä, että se tilanne monesti on aika jännittävä, se kohtaaminen, varsinkin jos on isoja palavereja, että siellä on paljon eri alan ammattilaisia, niin moni jäätyy siinä tilanteessa tai ei muista, mitä pitää kysyä, tai se on jotenkin muuten tosi jännittävä se hetki, kun se on niin tärkeä sille perheelle, että siinä jää puolin ja toisen sanomatta ja kysymättä niitä asioista, ja sitten voi tulla vähän tämmöisiä tulkintoja joistain asioista. No, sitten se oli se epätasa-arvoinen suhtautuminen tosiaan, mistä äsken jo puhuinkin, ja pelkoja siitä, että ei oteta tosissaan, ja tämä on aika mielenkiintoinen kysymys. Tätäkin mietin pitkään monessakin tilanteessa siitä, että todella monet näistä teidän asiakkaista ja asiakasperheistä on tavannut paljon eri alan ammattilaisia. Ja monella tuntuu olevan semmoinen kokemus, että heidät on jotenkin, niin kuin, ei voi sanoa ohitettu, mutta että heitä ei ole uskottu. Eli ei se voi tällaista olla se arkia. Ja jotenkin, että perheet ei niin kuin osaa kuvata sitä realistista arkea ja silloin kokevat, että heitä ei oteta tosissaan siinä keskustelussa. Ja he yrittävät niin kuin vakuuttaa ja toistella sitä asiaa moneen kertaan, niin että oikeasti meillä on tällaista ja tarvittaisiin tämmöistä tukea tai näin edellään. No sitten yleisesti tästä kiirettä ja sitä monen ammattilaisen resurssivajetta kuvattiin, että työntekijät vaihtuu ja ajat on ehkä vähän liian lyhyitä siihen, mitä olisi tarvittu siihen hetkeen ja näin, kuvasivat myös sitä, että välillä on erittäin asiantunteva ihminen toisella puolella ja hyvin näki, että on pitkään tehnyt työtä ja on hyvin koulutettu ja tuntee lainsäädännön ja näin, ja sitten yhtäkkiä henkilö voi olla vaikka sairaslomalla tai jollain muulla vapaalla ja siihen tulee henkilö, joka on täysin toisen tyyppinen. Että esimerkiksi mun tutkimuksessa oli sellainen perhe, jossa molemmat vanhemmat oli kasvatustieteen maistereita ja he puhuu kasvatusasioista sellaisen henkilön kanssa, mikä teki sosiaalityöntekijän töitä maalarin koulutuksella. Ja he koki, että he ei ole ollenkaan niin kuin samalla niin kuin tasolla keskustelemassa näistä asioista ja sitä, että niin kuin he olisivat toivoneet ehkä sellaisen henkilön, millä olisi ollut koulutus siihen asiaan. Toki oli pieni kunta ja vähän resursseja ja siinä oli monta sivujuonetta siinä kohtaa, oli sijainen ja näin, mutta ikään kuin se tuo oman niin kuin näkökulmansa siihen asiaan, että kuinka tietävä ja osaava sillä toisella puolella on. Ja se toki pohjaa tuohon viimeiseen kohtaan, eli että perheet kokee, että pitää moneen kertaan selittää sitä asiaa alusta uudelleen. Eli saman hallintokunnankin alla niin monesti aloitetaan alusta niitä joitain prosesseja, jos työntekijä vaihtuu. Eli sitä kaikkea tietoa ei hyödynnetä, mikä olisi jo jossakin dokumentissa
dokumentoituna. Taikka sitten, jos perhe on ollut jonkun hallintokunnan alla ja kartoitus on tehty ja sitten mennään johonkin toisen hallintokunnan alle, niin jotenkin se tieto ei kulje riittävän hyvin edelleenkään, vaikka olisi tiedonsiirtoluvat. Että he koki, että siihen menee ihan turhaa aikaa ja resurssia, ja silloin se avun saanti siihen perheeseen pitkittyy ja se tilanne voi hankaloitua ihan sen takia, että pitää käydä monta eri keskustelua ennen kuin päästään itse siihen konkretiaan kiinni, että mitä tässä nyt tehdään. Ja jotkut perheet on aika kyllästynyt siihen, että he selittää asioita moneen kertaan. Ja muun muassa tämä tyttö, tämä 12-vuotias tyttö kertoi sitä, että olikohan hänellä nyt ollut kymmenkunta eri ihmistä siinä perheneuvolassa, kun hän oli 6 vuotta keskustellut, niin aina aloitettiin alusta. Että jotenkin hän piti sitä jo 12-vuotiaana jotenkin epäreiluna, että ikinä ei päästy niin kuin siihen kohtaan, että hän olisi saanut konkreettisesti jotain apua esimerkiksi sinne kouluun. Että se vaan venyi ja paukkui se sama keskustelu. Eli meillä on monenlaisia tarpeita ja toisaalta tilanteet on hyvin erilaisia ja en ollenkaan väitä, että te toimisitte näin, vaan mä sanon, että meillä on hyvin niin kuin monenlaisia työntekijöitä. Toki kaikki tekevät työtä persoonallaan ja siihen heijastuu poliittiset päätökset ja resurssitilanteet kunnassa ja monet muut asiat. Ja tämä sitten näkyy sinne asiakaspuolelle hyvin vahvasti. Moni perhe myöskin sanoo sitä, että sulle he uskaltaa tämän sanoa, kun he tietää, että sulla on myös perheen kokemus näistä asioista. Eli ikään kuin he piti mua ammattilaisena, jolla on se toinen näkökulma. Ja sitä mä pohdin myös mun tutkimuksen aikana, että miten se vaikutti mun tutkimukseen. Ja esimerkiksi vastaväittäjä ja ohjaavat professorit otti tämän esille, eli että mulla on harvinaisen kattava aineisto. Mulla on harvinaisen paljon vastaajia niin kuin yleisesti, että mulla ei ollut niitä poisjääviä juurikaan. Ja moni perhe selitti sitä sillä, että tämä on se kohta, että heitä kuullaan, heitä kuunnellaan ja heidän kokemuksista ollaan kiinnostuneita. Ja se pohjasi nimenomaan siihen, että mä ikään kuin voin aavistella, että mikä se perheen kokemus voi olla, koska itse olen ollut näissä monilaisissa asioissa niin kuin perheenä mukana. Toki heilläkin oli paljon useammanlaisia tilanteita kuin mitä meillä on koskaan ollut, mutta kuitenkin jollain lailla pystyy samaistumaan tähän asiaan. Ja tosiaan monilla perheillä oli ikäviä kokemuksia joistain ammattilaisista ja se heijastui niin kuin siihen tuleviin kohtaamisiin sitten jollain tavalla. Ja nimenomaan tämä luottamus oli sellainen teema, mistä he paljon puhuivat. Eli kun joskus se luottamus on mennyt ammattilaiseen, niin he ikään kuin peilasivat sitä seuraaviin kohtaamisiin. Ja vaikka olisi aivan uusi asia tai tilanne, hallintokunta kyseessä, niin jotenkin se ennakkoajatus oli, että en voinut luottaa siihen edelliseen työntekijään, että voinko luottaa tähänkään. Ja sitä luottamuksen rakentamista jotenkin korostettiin hyvin vahvasti tämän läpi mun tutkimuksen, että se vaatii oikeasti töitä ja se vaatii oikeasti aikaa. Ja siihen, että nämä kohtaamisen monet eri osa-alueet niin kuin toteutuu, että heidät on oikeasti otettu tosissaan ja heidän kanssaan on keskusteltu ja heidän tarpeet on kartoitettu. Ja miten sitten se palvelujen tarve tai tuen tarve rakentuu siitä ja miten ne viedään käytäntöön. Eli siinähän se pikkuhiljaa näillä perheillä niin kuin näkyy, että pystyykö luottamaan vai eikö pysty. No joo, nyt keskustelpaa siinä viereisen henkilön kanssa. Johonkin suuntaan voi kääntyä ympäri tai katsoa ihan siitä naapuripenkistä. Miten sä työntekijänä rakennat luottamusta? On se asiakas, lapsi, nuori, aikuinen tai koko perhe, joka sulla on siinä tilanteessa? Ja miten sitten se rakennettu luottamus näkyy jatkossa tässä samassa asiakassuhteessa? Keskustelpaa hetki siinä naapurin kanssa. Niin. Ainakin puheen sorinaa on niin paljon, että ajatuksia on herättänyt. Josko otettaisiin sitten muutamia asioita, jotka
joita pidätte tärkeänä luottamuksen rakentamisessa. Nyt voi kuuluvalla äänellä huutaa että sieltä, että mikä on tärkeää, kun rakennetaan asiakkaan kanssa luottamusta. Mitä ajatuksia tulee? Joo, mä toistan, että menee videolla. Eli täällä sanottiin, että avoimuus ja rehellisyys ja asioiden oikealla nimillä puhuminen on hyvin tärkeää. Kyllä, juuri näin, että ei tule sellaista tunnetta, että nyt jotain salaillaan tai jätetään sanomatta, luetaan rivien välistä tai näin. Muita asioita. Mistä keskustelitte? Joo, sano vaan. Kyllä. Eli jos soitetaan nuoren vanhemmille nuoren asioista, niin puhutaan myös positiivisista asioista, eikä pelkistä niistä negatiivisista tai ongelmakohdista. Se on hyvin tärkeää, että nostetaan rinnalle aina niitä vahvoja kohtia ja myös onnistumisia, koska kaikilla varmasti meillä niitä on. Muita ajatuksia? Joo, eli täällä sanottiin, että olemuksella on merkitystä ja miten itse suhtautuu niihin asioihin ja monenlaisiin tilanteisiin ja mokiinkin, että sillä on iso merkitys. Kyllä, ihan varmasti. Tuleeko muuta vielä mieleen? Kyllä. Kyllä. Eli hyväksyntä, että hyväksyy, näyttää, että hyväksyy toisen osapuolen ja myös antaa itsestään siihen tilanteeseen jotain. Tästä aiheesta mä puhun aika paljonkin tuonne opiskelijamaailmaan, eli käytän sellaista vertauskuvaa, että kun mitä sinä tuot itse siihen tilaan tai huoneeseen tai kokoukseen, se voi olla tosi hankala, vaikeita asioita, eri henkilöt on eri näkökulmilla, eri mieltä niistä asioista. Kaikki me tehdään persoonalla sitä ja sillä on iso merkitys ennen kuin sanakaan on sanottu, että mitä tapahtuu, kun avaan vaikka sen kokoushuoneen oven. Et meillä on se. Tuliko muuta? Kuunteleminen, kyllä. Sitä ei voi koskaan korostaa liikaa. Kuuleminen ja kuunteleminen on eri asioita, niin kuin kaikki tiedämme. Joo. Kyllä, sanottiin, että oppilaan tuntemus koulun näkökulmasta, sillä on iso merkitys ja se on hyvin, hyvin tärkeää, että koska silloin me tiedetään, että mikä ehkä toimii tässä tapauksessa, mikä ei toimi, mitä kannattaa kokeilla ja miten ehkä myös se vastapuoli reagoi erilaisiin asioihin. Se on hyvin tärkeää. Sitten semmoinen tavallaan se, että tästä mennään eteenpäin. Joo. Se on niin kuin tärkeää, että ei tämä ole maailmanloppu. Tästä kyllä. Joo, eli sanottiin, että tästä mennään eteenpäin tästä tilanteesta, että vaikka monenlaisia asioita, niin tämä ei ole maailmanloppu, vaan tästä päästään kyllä yli ja eteenpäin. Ja se on ehkä se, mitä moni otti myös mun tutkimuksessa, niin kuin semmoinen ratkaisukeskeinen näkökulma siihen asiaan, että vaikka on hankalia asioita ja hankalia kohtia, niin tästä päästään jollain lailla yhteisymmärryksessä eteenpäin. Joo, arvostaminen, että näyttää sen arvostamisen myös, kyllä, erittäin tärkeää. Ja sitten joku puhui yhtä aikaa, kuka sano? Joo. Olla aidosti läsnä ja kiinnostuksia asiakkaasta, on se sitten pieni lapsi tai nuori tai hänen vanhempansa, ja muistamalla seuraavalla kerralla, että mistä on puhuttu, osoittamalla se kiinnostus ja arvostus sillä, että muistan sut ja ne sun asiat on mulle tärkeitä. Kyllä, juuri näin. Eli että seuraavan kerran, kun kohdataan sama asiakas, niin muistetaan, mistä on aikaisemmalla kerralla puhuttu ja näytetään myös, että ne asiat oli tärkeitä siinä kohtaa.
Vielä taitaa olla paikka, yritän löytää jostakin sieltä. Joo. Nyt tuli monenlaisia asioita. Tästä päästään ehkä aika sujuvasti tähän seuraavaan mun diaan. Eli kohtaamisesta on puhuttu ja nyt otan vielä tämän lisäaspektin tähän kohtaamiseen, eli sanatonta ja sanallista kohtaamista. Ja tässä on yksi sitaatti mun tutkimuksesta. Kuulin avoimen ikkunan kautta ennen tapaamista, kuinka sosiaalityöntekijät keskustelivat pihallani, ettei tästä varmaan mitään tule, kun ei se mitään saa aikaiseksi. Eli ikään kuin, minkälaisia ajatuksia tämä tuo siihen tilanteeseen ennen kuin olisi vastakkain nähty, että ikkunasta kuuluu tämmöinen lausahdus miten se värittyy ikään kuin se tuleva tapaaminen siinä. Siinähän voi mennä aivan niin kuin speksit sekaisin siltä asiakkaalta ja hän voi niin kuin jännittää kahta enemmän ja miettiä, että mitä hän uskaltaa ottaa esille, minkälaisia asioita esimerkiksi. Eli kaikki tämä meidän, no etukäteen tietenkin, jos keskustellaan jonkun kanssa siinä ulkopuolella tilaa, mutta meidän kehonkieli, eleet, katseet, ilmeet, huokaukset, hiljaisuus, kaikillahan näillä on aika iso merkitys ja olen tässä jotenkin vuosien varrella havainnut, että monet näistä nepsypuolen henkilöistä niin jotenkin bongaa näitä asioita vielä korostetummin, eli heille sellainen sanaton kieli on aika suuressa merkityksessä. Ja niin kuin siitä vedetään monenlaisia niin kuin johtopäätöksiä, mutta myös toki sitä tunnustellaan sitä ilmapiiriä ja kohtaamista, sitä tunnelmaa, että uskallanko mä nyt sanoa tämän mulle tärkeän asian, tai uskallanko mä ehdottaa tällaista ratkaisumallia, tai kannattaako mun nyt olla vaan hiljaa ja kuunnella, mitä se toinen puoli on. Että ollaanko me yhteisellä asialla siinä kohtaamisessa, siinä tilanteessa, vai ollaanko me jotenkin, että kuilu on meidän välissä, että me ollaan täysin vastapuolella, ja sitähän me ei tietenkään koskaan toivota, kun meillä on kuitenkin se sama maali ja sen asiakkaan asioiden eteenpäin saaminen, perheen auttaminen tai näin, niin sillä sanattomalla vuorovaikutuksella on merkitystä. Tähän voin ottaa vielä yhden kokemukseni oman poikani asioista. Aika monta vuotta sitten meidän keittiön pöydän ääressä istui sosiaalityöntekijä ja sosiaaliohjaaja. Ja sitten oli alakoululainen tämä nuori poika ja sitten olin minä vanhempana. Ja ajatus oli sellainen, että kartoitettiin pojan kuljetustarpeita, että miten hän pääsisi esimerkiksi kulkemaan harrastuksien itse, että senlaiset tuen tarpeet, että se ei onnistunut itsenäisesti. Jotenkin poika aisti ensimmäisenä, että sosiaaliohjaaja ja sosiaalityöntekijä käy jonkinlaista silmäpeliä. Ja poika veti mut siihen vähän sivumpaan ja sanoi, että hei, mitä noilla on, mitä noi tekee? Mä sanoin, että no ei kai mitään, kun ei tässä ole vielä aloitettukaan niin kuin tätä keskustelua tästä. Ja sanoi, että ne katsoo toisiaan ja niillä on jotain semmoisia silmävinkkauksia. Mä en edes huomannut katsoa sitä itse siltä kannalta. Ja hän niin kuin koki, että niin kuin se vaikutti merkittävästi ennen kuin oltiin se niin kuin alettu keskustelemaan edes siinä asiasta. Ja hän koki sen hyvin ahdistavana siinä tilanteessa. Ja koki, että ja otti myöhemminkin sitten puheeksi sen tilanteen jälkeen, että olisi ollut kiva, jos ne olisi ollut niin kuin sanomatta tai katsomatta toisiinsa sillä tavalla. Et kun oltiin pöydän eri puolilla, niin hän kiinnitti huomiota nimenomaan tähän sanattomaan viestintään kahden ammattilaisen välillä. Joo. No, toinen sitaatti. Siellä vaan keskusteltiin keskustelun takia. Mitään konkretiaa ei tullut, eikä asia johtanut mihinkään. Eli perheillä oli mun tutkimuksessa sellaisia kokemuksia, että todella näitä kohtaamisia oli paljon ja siellä oli tämmöistä keskustelua, mutta sitten se jotain jäi puuttumaan siitä. Eli jos ei sitä asiaa viedä käytäntöön, niin sitten se tuen tarve on ja pysyy siellä. Ja niin kuin perhe ei koe, että he tulee ymmärretyksi ja kuulluksi ja nämä tarpeet tulee tiedostetuksi. Ja sitten he ei ehkä uudelleen jaksa käynnistää tämmöistä samanlaista prosessia, että aloitettaisiin alusta keskustelemaan tästä samasta asiasta ja kartoittaa sitä tilannetta. Ja toki me kaikki tiedetään, että jos tarvitaan jonkinlaista tukea tai apua ja sitä ei viedä käytäntöön, niin monesti se asiakkaan tai se koko perheen tilanne voi heikentyä siinä. Ja,
ja niin kuin tilanne voi kriisiytyä monellakin tavalla, ja sitten siitä johtuen me voidaan tarvita laajempia palveluita, tai jos puhutaan ihan kustannuksista, niin se siis voi maksaa sen jälkeen paljon enemmän, että oltaisiin niin kuin saatu pienemmällä panoksella yhteiskunnallisesti ajateltuna niin jotain merkittävää tapahtumaan, mutta sitten jos se aika kuluu ja nämä ei toteudu, nämä keskustelun tarpeet, mitä todetaan, niin se voi johtaa sitten rahallisestikin isompaan satsaukseen. Ja mikä sitten näiden perheiden mielestä niin kun oli syynä siihen, että sitä konkretiaa tai käytäntöä ei tullut näissä kohtaamisten jälkeen? Eli miksi se asia ei etene käytäntöön? Niin tällaisia perheet kertoo. Eli ollaan keskusteltu jostain asiasta ammattilaisten kanssa siinä tilanteessa, mutta sitten sitä palvelua ei olisi olemassa siinä kuntatasolla. Eli ikään kuin, että työntekijä ei ehkä tiennyt, että minkälainen mahdollisuus hänellä on toteuttaa tätä luvattua palvelua. Ja hän oli puhunut ehkä liian yleisellä tasolla, että tästä olisi hyötyä tai tätä te varmaan tarvitsisitte, mutta hän ei ole sitten selvittänyt sitä, että onko siltä omasta kunnasta tai sairaanhoitopiiristä tai koulusta, missä tilanteessa nyt ollaankaan, niin mahdollista saada tällaista palvelua. Ja silloin, kun sitä ei ole mahdollista saada, niin sehän jää siihen keskustelun tasolle. No sitten toinen, mistä he paljon puhuivat, oli, että työntekijä kyllä ymmärsi hyvin tämän tilanteen ja kartoitti tarpeet ja sanoi, että tällaisia tarvitaan, mutta sitten sieltä tulee sen työntekijän esimies sen kohtaamisen jälkeen, joka sanoo, että no tänä vuonna meillä ei olekaan rahaa tähän, että ei onnistu, tai jotain muuta, että ei tarvita tällaista, tai on liian kallista palvelua, tai jotakin muuta. Eli hyvä ajatus, mutta sitten esimies katsoi sitä asiaa ehkä eri näkökulmasta, ja monesti se oli sieltä taloudellisesta näkökulmasta, puhuttiin budjeteista ja tällaisista, ja se jäi sen takia toteuttamatta se asia. No sitten tämä ei kuulu meille -periaate on aika mielenkiintoinen näiden nepsypuolten asioiden kohdalla varsinkin. Eli pallotellaan luukulta toiselle, ihmiseltä toiselle. Joo, se kuuluisi ehkä sinne tai tänne, mutta sitten kuitenkaan se ei kuulu loppupelissä kenellekään. Ja se, mikä nyt puhutti mun tutkimuksessa aika paljon täältä nepsypuolelta, niin oli tämä nepsyvalmennus sitten. Että kuka sen maksaa, nämä coachit, mitä on paljon. Eli onko se oikeasti sosiaalitoimen alasta? Vai pitääkö se tulla sieltä terveystoimesta? No mites, onko koululla mahdollisuus resurssoida? No jos ei mistään näistä tule, niin kuka sen maksaa? Voiko saada jotain erityiskautta sitä? Vai pitääkö perheen itse maksaa se? Että nämä jotenkin niin kuin tuntuu, että joo, kaikki sanoo, että se on hyvä asia, sitä tarvitaan, sillä on merkitystä siihen perheen arkeen, moniin asioihin, mutta sitten sitä maksajaa niin kuin ei vaan löydy. Tai sitten on pari valmentajaa kuntatasolla ja niillä on asiakkaat täynnä ja sitten kuka, mistä, kuka maksaa. Yksityisiä olisi jossakin, mutta sitten niin kuin rahaa ei ole niihin tai jotain tällaista. Eli pallotellaan edes takaisin ja se asiakas vaan odottaa, että mistä se palvelu nyt tulisi. No, sitten voi olla ihan tällaisia, että se asia vaan unohtuu, että ollaan keskusteltu niin paljon siinä palaverin aikana monenlaisia asioita, niin kaikkia ei tule vietyä eteenpäin tai käytäntöön. Myöskin se työntekijä voi priorisoida, että tarvitaan perheelle nyt tämän tyyppistä, ja sitten joku toinen jää taka-alalle. Tai jäädään odottamaan, että jos annetaan tällaista palvelua, niin mikä vaikutus sillä on, ja katsotaan ikään kuin sen jälkeen sitten niitä muita vaihtoehtoja. Perheelle ehkä jää vähän väärä käsitys silloin, että nämä toteutuisi nämä kaikki jotenkin yhtäaikaisesti tai näin. Eli sitten on tärkeää myös niin kuin selventää hyvin tarkasti, että nyt on ensin tämä ja katsotaan vaikka sitten muutaman kuukauden päästä tai puolen vuoden päästä, että miten se on vaikuttanut ja tarvitaanko tätä toiselta. Tai sitten seuraava palaveriaika siirtyy pidemmän ajan päähän, syystä tai toisesta voi olla sairastumisia tai joku isompi palaveri, että kaikille ei sovi se aika tai näin, ja siinä sitten keskitytään johonkin toisenlaisiin asioihin. Et perheet esimerkiksi kertoo, että oli jotakin tällaisia moniammatillisia palavereja, missä oli tietty aihe tai tietty näkökulma, ja sitten ei enää palattu siihen edelliseen keskustelun aiheeseen, ja sitten se jäi ikään kuin vähän unholaan siellä. No sitten oli vielä tämä, että työntekijä ei niin kuin itse aktivoidu hoitamaan sitä asiaa
loppuun asti, jos se perhe ei vaadi sitä. Ja tämä vaatiminen on myös sellainen mielenkiintoinen asia, että tämä tuli paljon esille, eli toiset perheethän on hyvin tietoisia, mihin heillä on oikeus ja miten asiat saadaan toteutettua, mutta sitten meillä on toiset perheet, jotka ei pysty olemaan aktiivisia tämän asian suhteen, että voi olla tilanne niin heikko tai jotakin muuta tekijää siinä, että jos ei ole itse aktiivinen, niin ei muistuttele asiasta ja kysele sen asian perään, niin se vaan jää toteuttamatta, eli hyvin monenlaisia syitä näissä oli. No, nyt keskustelkaapas taas naapurin kanssa, että miten te voisitte ammattilaisena varmistaa, että se esiin tuotu tuen tarve tai palvelu viedään sinne käytäntöön saakka, ja miten te sitten varmistatte sille teidän asiakkaalle tai asiakasperheelle, että se asia on nyt hoidossa ja tämä toteutuu. Miettikääpä hetki sitä. No niin, otetaanpa muutamia vinkkejä sitten, että miten me varmistellaan näitä asioita, että päästään sinne käytännön toteutukseen asti siitä, mitä on keskusteltu tai mikä tuen tarve on tuotu esiin ja todettu, että näin pitäisi tehdä. Hetelkääpäs taas jotain hyviä ideoita, mitä olette käyttäneet siinä omassa työssänne. Mitä hyväksi havaittuja keinoja olette kokeneet? Joo. Kirjataan asiat yhteisesti siinä ylös sillä, että kaikki osapuolet sen ymmärtää ja annetaan myös asiakkaalle kirjallisena mukaan lappua, että koska on tärkeää sellainen tilanne, että on jo jännittävää tulla siihen tilanteeseen asiakkaan, kun on ammattilaisia paikalla, mutta että hän saa sitten myös niin kuin kirjallisena sen, mitä on sovittu. Ja aikataulutetaan se myöskin eteenpäin. Meidän ammattilaisenkin on helpompi sitten palata siihen asiaan, kun se on kirjattu, että mitä on sovittu, mitä mä teen ja mitä joku muu tekee. Eli tässä vaiheessa sitten voidaan palata uudelleen siihen, mitä on sovittu. Joo, eli täällä sanottiin, että me kirjataan se asia siitä palaverista, että mitä on sovittu ja annetaan myös se sille asiakkaalle se kirjaus ja ehkä se aikataulutuskin, niin molemmat tietää, että mitä tässä on nyt keskusteltu ja mitä on sovittu yhteisesti. Ei jää epäselvyyksiä tai väärin tulkintoja sitten kummallekaan osapuolelle. Tuliko muita asioita mieleen? Sitten suunnitelman seuranta. Joo, suunnitelman seuranta sanottiin. Sehän on hyvin tärkeää, että turha suunnitella, jos ei seurata sitä, että miten se vaikuttaa tai miten se toteutus etenee siinä. Kaikkihan ei aina mene suoralta käytäntöön, vaan siinä on monenlaisia välivaiheita tai tämmöisiä kokeiluvaiheita tai näin, että se ei ikään kuin jää pysyväksi se tuki esimerkiksi sinne perheeseen. Joo, muita. Joo. Kyllä. Tai jopa päällekkäin, mutta asiakas itse ottaa, että ne vielä laitetaan lähetettävään. Joo, eli sanottiin, että kouluterveydenhuollossa varsinkin jos ollaan ensimmäisenä sen asian äärellä siinä, niin pohditaan, että onko asiakkaan voimavarat sellaiset, että hän pystyy itse edistämään sitä vai hoitaako ammattilainen sitten sitä asian etenemistä. Kyllä, monenlaisia asioita. Entäs miten olette varmistanut sitten asiakkaalle, että se asia on hoidettu? Mikä on ikään kuin se lopputulema siitä, että miten se tieto kulkee sinne perheelle tai asiakkaalle? Tai jääkö se ilmaan jollain tavalla? No vaikka soittamalla. Kyllä, soittamalla. Tekstiviesti toimii nykyään kanssa ihan hyvin, kyllä, ja aika nopea laittaa. Sillä muodolla ei niin väliä, mutta pääasia, että niin kuin joku sellainen merkki tulee, että hei, tämä asia on nyt hoidossa.
tai jos se vaikka tulee se palvelu sitten ihan toisen henkilön kautta, niin tämä siirtyy nyt hänelle ja laitetaan vaikka ihmisen nimi ihan siihen, että kuka tätä edistää tätä asiaa. No sitten asiakaskohtaamistilanteessa tiedon määrä. Tuossa äsken tulikin hyvin esille, eli mitkä ovat asiakkaan voimavarat siinä tilanteessa, ja nehän on toki hyvin moninaiset. Ja tällaista tuli paljon myös esille, eli miten paljon se asiakas pystyy yhden kohtaamisen tai yhden keskustelun aikana vastaanottamaan sitä tietoa siltä ammattilaiselta. Hänellä voi olla niin kuin hyvin kuormittava tilanne tai akuutti tilanne, tai vaikka lapsella on tällainen tilanne. Ja voi olla, että omatkin ajatukset pyörii siinä yhden asian ympärillä ja vähän sillä lailla kehässäkin, että niin laajasti ja moninäkökulmaisesti sitä asiaa voisi olla vaikea pohtia. Ja silloin merkitystä siinä kohtaamisessa, että annetaanko me kaikki tiedot siitä asiasta ja kuinka paljon se toinen osapuoli sisäistää sitä, paljonko menee ikään kuin ohi. Ja on hyvä tietää, että jotkut asiakkaat tarvitsevat vain vähän tietoa kerrallaan. Et vaikka teillä ammattilaisena olisi hyvinkin paljon sitä asiaa, niin että pystytään osittamaan tai jollain lailla priorisoimaan, että mitä tässä nyt kerrotaan. Monet asiakkaat omaa esimerkiksi tarkkaavaisuuden pulmia, ja silloin kun se tarkkaavaisuus ei ole siinä toisen henkilön kuuntelemisessa, niin heiltä menee se tieto ohitse. Muistamisen kanssa voi olla myös, varsinkin jos ihminen on hyvin stressaantunut tai kuormittanut, niin kaikilla meillä on silloin muistamisen kanssa pulmia. Myös sitä muistuttamista voidaan joutua tekemään siinä että annetaan kerran tieto ja sitten muistutellaan tästä samasta tiedosta. Eli vaikka me ollaan kerran joku asia tuotu esille, niin se ei siltikään välttämättä jää mieleen siinä toisella osapuolella, koska hänellä voi olla moninainen se oma tilanne. Ja sitten samalla se toiminnan ohjaus, että jos se on sellainen asia, mikä vaatii, että se asiakkaan pitäisi jollain lailla itse ohjautua, itse toimia, esimerkiksi täyttää jotain lomakkeita, että saa sitä tukea tai palvelua, tai käydä asioimassa jossain toimistossa tai jossain paikassa, niin voi olla, että samalla asiakkaalla on toiminnan ohjauksen pulmia ja hän ei vaan saa lähdettyä yksin hoidettua sitä asiaa. Ja monesti näihin nepsipuolen asioihin liittyy juuri tämä toiminnanohjauksen problematiikka hyvin vahvasti. Eli vaikka ihminen haluaisi hoitaa sen asian, niin hän ei vaan yksin saa sitä tehdyksi. No sitten oma näkökulmansa on siinä, että uskaltaako se asiakas todella siinä kohtaamisessa kysyä ne tarvittavat asiat. Ja se peilaa tietysti siihen, että minkälainen tilanne se on jo, mikä ilmapiiri siinä on ja tunnelma kaikkinensa, minkälainen se onko hyvin jännittävä tilanne vai avoin ja rento, tuttuja ihmisiä ja niin edelleen. Ja silloin se kysymys kuuluukin, että voiko tulla ammattilaisena puolitiehen vastaan, että jos asiakas ei muista tai pysty kysymään kaikkia, mitä hän kuitenkin haluaisi tietää tai mitä tarvitsisi tietää siinä asiassa, niin miten itse ammattilaisena varmistelet sitä tilannetta. Niin silloin iso merkitys ja mieluummin toki kerrotaan ne tärkeät asiat, kun jätetään sitten kertomatta, koska silloin sille toiselle osapuolelle tulee sellainen ajatus, että nyt jotain jätettiin sanomatta tai jotain salailtiin tai näin, niin pitää aina niin kuin miettiä, että mikä se on se voimavara sillä toisella osapuolella. Ja jos ei pystytä tai ehditä keskustelemaan kaikkia asioita, niin voisiko sitten antaa paperilla vaikka mukaan ne tärkeimmät kohdat vielä, että henkilö voi sitten sen kohtaamisen jälkeen palata niihin ja muistella, että mitä sovittiin ja mitä nyt pitää tehdä, jos hänen pitää esimerkiksi mennä johonkin tai täyttää jotain lomakkeita ja näin edelleen. Eli se tiedon määrä voi olla hyvinkin erilainen erilaisissa kohtaamisissa. No joo, sitten kohtaamisia on tietenkin hyvin erilaisia. Nyt me ollaan täällä nepsipuolen asioissa, eli se tuen tarve voi liittyä semmoiseen sairauteen tai vammaan tai asiaan, missä tuen tarve on tämmöinen fyysinen, hyvin niin kuin näkyvä rajoite tai näkyvä sairaus. Ja nyt me ollaan täällä nepsypuolella monesti sitten sellaisten asioiden kanssa tekemisissä, mikä on toiminnallinen rajoite. Eli ikään kuin siellä aivotasolla se voi olla tarkkaavaisuudessa,
toiminnanohjauksessa, impulsiivisuudessa, muistamisessa tai laajemmin tunnetasolla tai sosiaalisissa kohtaamisissa. Ja sillä on iso merkitys sen asiakkaan näkökulmassa, miten se asia hoidetaan. Ja niin kuin tuossa alussa sanoin, että monet, joilla on näitä toiminnallisia rajoitteita, mitkä ei näy ikään kuin ulospäin, niin he tuntevat, että jotkut ammattilaiset kohtaa heitä eri tavalla ja he joutuu todistelemaan sitä, että hei, että mulla on tuen tarvetta, vaikka se ei näy niin kuin musta ulospäin mitenkään fyysisesti. Ei ole semmoinen sairaus tai vamma, jota voitaisiin niin kuin havainnoida, vaan se näkyy sitten siinä mun arjessa, kun mä toimin, miten mä saan asioita hoidettua ja näin edelleen. Eli on hyvä herätellä ajatuksia, että onko meillä resursseja yhtäläisesti kaikkiin kohtaamisiin. Ja nämä mun tutkimusperheet oli sitä mieltä, että ehkä ei ole. Ja he toivat hyvin vahvasti sitä ilmi, että omasta mielestään he on epätasavertaisessa asemassa siinä suhteen, että kun heillä on näitä toimintarajoitteita, mitkä ei näy ulospäin, niin niitä ei oteta todesta ja niitä pitää koko ajan toistella ja uskotella ja tuoda niin kuin vahvasti esiin sitä, että ammattilainen uskoisi sen. Ja sitten taas sellaiset henkilöt, joilla on selkeästi joku tämmöinen fyysinen sairaus tai vamma tai joku istuu vaikka pyörätuolissa, niin nähdään jo ikään kuin ennen kuin on sanaakaan sanottu, että varmasti hän tarvitsee apua tai tukea tiettyyn asiaan. Eli mä olenkin puhunut näkymättömästä vammaisuudesta ja toiminnan rajoitteista ja millä sanalla me halutaankin sitä aina ilmaista. Eli meillä on paljon sellaisia asioita, mitkä ei näy, kun ne on aivotasolla. Mutta se on sille ihmiselle ihan yhtä tärkeä ja voi olla suurempikin rajoite siinä omassa arjessaan, jos ei saa asioita tehdyksi tai ei saa muistettua tai ei pysty ottamaan tarpeeksi tietoa vastaan ja näin. Eli monenlaisia kohtaamisia tekin näette siinä ammatissanne. No sitten tämä koko perheen kohtaaminen ja auttaminen korostuu. Eli monesti näissä nepsypuolen asioissa me puhutaan geneettisistä asioista osaltaan. Eli sitä samaa tuen tarvetta voi olla siinä perheessä useammalla henkilöllä. Teillä on yksi henkilö ehkä asiakkaana siinä. Ja siellä voi olla ihan samantyyppistä oirehdintaa esimerkiksi sisaruksella tai sisaruksilla, vanhemmilla, molemmilla tai toisella tai jollain muulla siinä hyvin niin kuin läheisessä tekemisissä olevalla ihmisellä. Ja se tilanne voi vaihdella tosi nopeasti. Et mun tutkimuksessa esimerkiksi oli paljon perheitä, joilla oli vanhemmilla isoja tarkkaavuuden toiminnanohjauksen pulmia ja samaten heidän nuorillaan ja lapsillaan oli samanlaisia asioita. Ja jos ne omat asiat ei ole tasapainossa, eli itse ei saa tukea, apua aikuisena, pysty pyörittämään sitä arkea ja kasvattaa niitä lapsia niin kuin itse toivoisi, niin se tilanne voi olla aika nopeasti kaaoksessa, kun se nuori tai lapsi ei pysty samalla lailla hoitamaan niitä asioita, mutta itse aikuisena, kun oletetaan, että aikuinen pystyy, niin ei. Jos ei saa apua, niin ei pysty, niin sitten se perheen tilanne voi yhtäkkisesti heikentyä ihan radikaalisesti ja siinä tarvitaan jotain merkittävää apua. Eli tärkeää olisi myös sen perheen kokonaistilanteen selvittäminen, että niin kun, onko siellä niin kun isoja sellaisia tarpeita, mitä en ole tullut kysyneeksi tai otetuksi huomioon tässä asiassa. Mä puhun monesti tuolla opettajille siitä, että meillä on esimerkiksi, me annetaan oppilaille läksyjä ja oletetaan tietysti, että koti hoitaa ne läksyt. Kyselee, onko läksyjä ja auttaa läksyjen tekemisessä, jos sitä tarvitaan. Kyselee myös kokeisiin ja näin edelleen, niin kuin on mukana siinä koulunkäynnissä. Mutta sitten näillä samoilla lapsilla, millä on vaikea saada läksyjä tehdyksi, heillä on juuri tätä toiminnanohjauksen pulmaa, niin heidän monilla vanhemmillaan on aivan samanlaisia toiminnanohjauksen pulmia. Eli siinä kotona ei ehkä ole ketään, joka istuu lapsen vieressä auttamassa niistä läksyistä tai muistaa edes, että koska niitä kokeita on, kyselee niihin kokeisiin, näin edelleen niin kuin on mukana koulunkäynnissä. Ja silloin pitää lähteä miettimään, että onko tarpeellista, että ne läksyt hoidetaan siellä kotona vai voidaanko se asia jollain lailla muulla järjestää. Voidaanko ne tehtävät tehdä koulussa, voidaanko ne tehdä jossain iltapäiväkerhossa, että siellä olisi joku aikuinen vähän katsomassa perään tai
tai miten se asia hoidetaan. Et tarkoitus ei ole se, että lapsi itkua tihrustaen yrittää monta tuntia itse tehdä niitä läksyjä, ja oma toiminnanohjaus ei pidä, ja aikuinen ei pysty olemaan siinä vieressä. Et lapset on tosi epätasa-arvoisessa asemassa myös läksyjen suhteen. Ja niin kuin nyt näkyy jo hyvin ne perheet, jotka pystyy auttamaan ja tukemaan lasta koulunkäynnissä, ja ne toisaalta, mitkä on tosi heikoilla, ja ne ei pysty auttamaan, kun he on itsensäkin kanssa ehkä vähän tuen tarpeessa, ja sitä saa hyvin niin kuin moninaisesti tällä hetkellä. Eli jotenkin, vaikka meillä on yksi asiakas tai yksi henkilö siitä perheestä, niin me pystyttäisiin vähän katsoa, että mikä se kokonaistilanne on, ja missä se lapsi tai nuori tai aikuinen asuu ja elää. No sitten vielä muutama sana nuorten kanssa ja heidän kohtaamisestaan. Täällä on nuorisotoimen väkeä paikalla. Ja näistä nuorista on aika monessakin kohdassa puhunut. Ja tällä hetkellä esimerkiksi THL:n kanssa kirjoitan sellaista nuorten vuosikirjaa, missä on paljon näitä tukea tarvitsevia nuoria. Eli nämä nuoret, niin heillä on paljon tämmöisiä epäonnistumisen kokemuksia ja niitä on ollut pitkään. Osalla esimerkiksi koko lapsuusaika ja jatkuen sinne nuoruuteen. Ja he on psyykkisesti aika heikoilla. Et osalla voi olla sitten jo ihan tämmöistä ahdistusta ja masennusta ja alakuloa ja niin kuin monenlaista semmoista psyykkistä oirehdintaa näiden muiden tuen tarpeiden rinnalla. Eli ikään kuin se itsetunto on tosi alhainen siellä. Se nuori ei usko itseensä, ei omaan osaamiseensa, ei siihen, että musta olisi tähän yhteiskuntaan. Että mä löydän paikkani, niin mä koulutan itseni, löydän työpaikan, itsenäistyn, näin edelleen. Eli hän voi kokea itsensä olevan hyvin erilainen tai huono tai vertailla itseään niin kuin kavereihin, millä menee suht hyvin, mutta näkee, että itse en pysty siihen ja ikään kuin tarvitsevat vahvempia tukimuotoja. Ja moni nuori ikävä kyllä näkee itsensä heikkouksien kautta. He eivät tunnista itse omia vahvuuksiaan ja ne ei ollut sillä lailla keskusteluissa mukanaan, että tukea tarvitsevat nuoret on ollut toki monenlaisissa kohtaamisissa, keskusteluissa, mutta aika usein siellä lähdetään siitä, että mikä on pielessä tai mikä ei toimi tai mitä pitää niin kuin auttaa. Ja tämä jättää jälkeensä niin kuin psyykkisesti siihen nuoreen. Ja sitten on hyvä muistaa, että näillä samoilla nuorilla on niitä samantyyppisiä vanhempia, joilla on myös semmoista heikkousperusteista ajattelutapaa, ja nuoret on ehkä saanut myös kotoa sellaista palautetta, missä he ovat huonoja tai heikkoja. Eli siihen kasvatukseen on tullut semmoinen heikkousperustainen näkökulma. Ja tämä oli mun tutkimuksessa hyvin vahvasti läsnä. Siellä aikuiset kertoi, että he niin kuin näkevät, että he olivat itse aikanaan samanlaisia kuin heidän nuorensa on nyt. Ja ihan samalla lailla se ei saa läksyjä tehdyksi ja se ei pidä tavaroita mukana ja se ei muista asioita ja sillä jää koulut kesken. Ja se puhe oli koko ajan sellaista heikkousperustaista. Ja ne vanhemmat, niiden oli vaikea muuttaa sitä näkökulmaa siihen, mikä on hyvin tai missä se nuori olisi tosi vahvoilla, koska he ei nähnyt itsessäkään niitä puolia, niin he eivät osanneet ottaa sitä näkökulmaa mukaan siihen. Ja se nuorihan bongaa tällaisia sanattomia asioita hyvin nopeasti sieltä. Ja se rakentaa luottamusta aikuiseen, ensin tietenkin vanhempiin, mutta kaikkiin muihinkin, työntekijöihin ja muihin kavereihin. Ja se asenteellisuus ja se niin kuin puhetapa on merkityksellistä sille nuorelle. Eli sitä kannattaa aina pohtia, että mitä asioita nostan tässä kohtaamisessa esille ja miten mä saan tuettua sitä nuoren itsetuntoa ja löytää niitä hyviä asioita, mitkä on tällä hetkellä hyvin. Me kaikki halutaan auttaa. Me tiedetään, että mikä se tuen tarve on siellä, mutta sitten siihen rinnalle me nostettaisiin joku asia, missä se nuori näkee, että mä oon onnistunut myös jossain asiassa. Eli ne vahvuudet. Vahvuuksien havaitseminen siitä nuorista ja sitten on erittäin tärkeää myös sanottaa niitä vahvuuksia. Eli se, että se ei jäisi sille tasolle, että me vaan itse huomataan niitä, mutta me ei sanota ääneen. Eli on hyvin tärkeää, että me sanotaan ne niille nuorille. Vasta se niin kuin auttaa siihen itsetunnon vahvistamiseen. Jos se nuori ei usko itse itseensä, eikä hänen vanhemmatkaan usko häneen, niin kuka häneen sitten uskoo? Se on hyvä muistaa aina. Että joo, sä haluat kommentoida. Okei, Lady Bird. Okei. No niin, leffa vinkkinä sitten Lady Bird. Hyvä. Täytyypä mennä sitten katsomaan se. Joo. On hyvä muistaa, että se nuori toimii toivotusti.
jos hän vaan osaa ja pystyy. Eli kukaan nuori ei ole ilkeyttään niin kuin osaamaton tai jotenkin hyvin erilainen. Hän tarvii monesti apua ja tukea ja uusia toimintamalleja, että hän osaa toimia toivotusti. Negatiivinen palaute ruokkii negatiivista toimintaa meillä kaikilla, myös nuorilla. Eli on tärkeää, että havaitaan, että se nuoren ikä on se 16 tai 18 tai 20 vuotta, niin se ei ole se mittari, että silloin pitää kaikkien toimia niin kuin aikuiset ja pitää huolehtia asioistaan ja näin. Eli se kronologinen ikähän ei merkitse pelkästään mitään. Monet näistä nepsypuolen asiakkaista, niin he ovat arjen taidoissa pikkusen jälkijunassa tai niitä pitää harjoitella vähän enemmän kuin mitä se kronologinen ikä on. Eli kielteisen palautteen ja huomauttelun sijasta opeta sille edelleen sitä toista toimintamallia, vaikka olisi täysi-ikäinen. Esimerkiksi tällaisissa asioissa, että nuori myöhästyy siitä tapaamisesta, mikä on sovittu, tai on poissa, niin se, että lähdetäänkö me sinne sitten heikkouden näkökulmalla, no niin, ja taas kävi näin, ja miksi et tullut ja näin, vai lähdetäänkö me semmoisella arvostavalla näkökulmalla, että mitä voitaan tehdä ensi kerralla, voinko minä varmistaa jollain lailla, että ehdit ajoissa, niin sillä on iso merkitys sille psyykkeeseen sillä kehittyvällä nuorella. Eli elämä on taitojen opettelua. Ja näillä tukea tarvitsevalla nuorilla niitä taitoja pitää opetella vielä kauemmin aikaa kuin ehkä joillain toisilla nuorilla. Eli eivät ole millään lailla itseohjautuvia, vaikka olisivat 18-vuotiaita. No, tässä on muutamia vinkkejä sitten nuorten kanssa toimimiseen. Elämänhallinta on sellainen termi, mitä paljon kuulee nykyään. Eli jotenkin monella henkilöllä olisi elämänhallinta ongelmia tai sekaisin, eli sitä on tärkeää tukea ihan joka päivä. Toimintakyky on se, miten se nuori pystyy toimimaan omassa arjessaan, että kartoitetaan laajasti sitä toimintakykyä. Meillähän THL on lanseerannut ICF-toimintakyvyn mittarit, ja siellä on niin kuin paljon eri alan ammattilaisille tietoa, miten toimintakykyä voidaan kartoittaa. Terveyden arviointi, sairauksien arviointi, tuen tarpeen arviointi, eli hyvillä niin kuin laajalla skaalalla, ja myöskin sitten se nuoren arkiympäristö, minkälainen se on missäkin tapauksessa. Onko hänellä tukiverkkoa siinä vai ei, ja näin edelleen. No sitten tuo vuorokausirytmi siihen elämänhallintaan liittyen on aika tärkeää. Eli kuka hallitsee sen nuoren vuorokausirytmiä, että pelataanko siellä yöt koneella ja valvotaan yöt ja sitten aamulle ei jakseta nousta ylös ja päästä kouluun tai töihin. Eli kuka voisi niinku tukea tällaisissa asioissa silloin, kun te ammattilaisena toki ette voi aamulla 8 aikaa olla revyön sitä nuorta sängystä ylös. Miten tämä niinku ratkaistaan, nämä asiat? Ja se kuuluu niinku siihen elämänhallintaan. Voi olla, että nuori ei itse pysty kääntämään sitä rytmiänsä. Sosiaaliset suhteet. Eri nuorilla on eri määrä sosiaalisia suhteita. Joillekin nuorille sosiaaliset tilanteet on todella hankalia. Kaverisuhteita on vaikea pitää. Perheen ja ystävien tuki on ensiarvoisen tärkeää, mutta sitten kun nuori rupeaa olemaan täysikäinen, niin moni vähän ajatteleekin, että en viitsi siltä äidiltä aina kysyä ja haluan vähän niin kuin ottaa sitä hajurakoa siihen omaan lapsuuden perheeseen. Ja sitten korostuu, että kuka sitä elämänhallintaa siinä kohtaa tukee ja kuka motivoi mua eteenpäin. Toiminnanohjauksen tukeminen sitten esimerkiksi, että nuori pystyy saapumaan näihin erilaisiin kohtaamisiin, tapaamisiin ajallansa, pystyy tekemään sen oman osuutensa, että jos on sovittu tiettyjä asioita, että hän voi niin kuin edistää niitä omalta osaltaan, että ne asiat eivät vaan jää tekemättä, niin silloin niin kuin tärkeää tehdä suunnitelma, että kuka sua sitten auttaa näiden tapaamisten välillä. Ja sitten se, että se arki jollain lailla rullaisi siinä. Toiminnanohjauksen pulmat näkyy aika nopeasti siinä arjessa kokonaisuutena. Eli siihen tarvitaan monesti henkilöä ja kuka se on. Mä oon monesti herätellyt tuonne koulupuolellekin sellaista asiaa, että voisiko ihanaa kuolisi, kun nuorisotyö tai erityisnuorisotyö pystyisi toimimaan toisella asteella niiden meidän nuorten tukena. Että oikeasti otettaisiin avosylin vastaan nuoriso-ohjaajat sinne koulupuolelle ja varsinkin nämä nuoret, joilla on hankala esimerkiksi saapua aikaisin sinne kouluun aamulla, niin he pystyisivät jotenkin ottaa kopin siitä asiasta ja auttamaan siinä koko arjessa näitä nuoria. Vastuunottaminen on oma alueensa. Nuori haluaisi ottaa itsestään vastuuta ja sitten kun rupeaa 18 olemaan mittarissa, niin hän haluaisi ottaa ja hän haluaisi todella olla itsenäinen.
mutta kaikki ei vaan pysty siihen. Ja monesti tämä nepsypuolen nuoret, niin heillä on sen kaltaista problematiikkaa siellä, että he tarvitsee enemmän tukea ja sitä taitoja harjoittelemaan kuin toiset nuoret. Eli se ikänumeroina ei kerro mitään siitä vastuunottokyvystä nimenomaan tukea tarvitsevalla nuorella. Vastuuseen tulee opetella pikkuhiljaa, sitä annetaan vähän kerrallaan, sitä ei voi kerralla koko rysäystä antaa, että moni nuori ei pysty, että he ikään kuin kaatuu sen vastuun alle. Sitten on hyvä muistutella ja keskustella tästä asiasta, että mikä raja meillä on näiden nuorten tukemisella ja sitten toisaalta sen nuoren oman vastaanottamiskyvyllä, vastuuttamisella, kun tavoitteena olisi kuitenkin saada heitä jollain aikavälillä myös itse ottamaan vastuuta elämästään. Varsinkin sitten, kun on se aikuistuminen ja oman perheen perustaminen ja jälkikasvua rupeaa tulemaan siihen, niin että heidät niin kuin vähitellen ohjattaisiin siihen itsenäisyyteen. Eli hyvä myös miettiä niin kuin sitä, että voiko sitä ensin olla sitä tukea enemmän ja sitten vähitellen niin kuin häivyttää itsensä siitä roolista taka-alalle ja olla sitten ikään kuin vaikka puhelimen päässä tai tekstarin päässä sille nuorelle. Että idea on se, että pikkuhiljaa opetetaan näitä vastuuasioita myös. No niin, oliko kysymyksiä kohtaamiseen liittyen? Nyt on tullut aika monenkinlaisia kohtaamisia tässä. Haluatteko kysyä jotakin tai askarruttaako mieltä joku asia näissä asioissa? Mm? Niin musta tuntuu, että kaikki asiat oli sovellettavissa moniin kohtaamisiin, ei pelkästään nettuasioissa. Kyllä. Juuri näin. Kyllä. Ehdottomasti kaikki on sovellettavissa kaikkiin. Juuri näin. Ihan tuntuu itse semmoisia niin perusasioita, mutta niitä on hyvä niin kuin muistutella ja herätellä aina välillä, että mitä siellä on. Joo. Tuliko muita asioita, mitä tulee mieleen? Joo. Sillä kannalla, että ei itse nähdä joo. tarvetta tai niin kuin kielletään vaikkapa koulua toimimasta tai auttamastakin jopa. Kyllä. Toki pedagogista tukea annetaan ilman lupiakin, mutta niin. Kyllä. Ja se on ihan hyvä näkökulma, että miten toimin ammattilaisena silloin, kun toinen ihminen ei halua apua tai ei suostu ottamaan sitä vastaan. Itse ajattelen niin aina, että me ajatellaan sen asiakkaan parasta, on se sitten lapsi tai nuori. Että ikään kuin, että meillä on kuitenkin vastuu toimia mahdollisimman oikein, ja jos me nähdään, että hän selvästi tarvitsee apua, niin miten me sitten saataisiin niin kuin edistettyä. Eikä ole helppoja tilanteita. Ymmärrän hyvin, ja osa heidän huoltajistaankin on sitä mieltä, että ei tarvita mitään, niin älkää tulko ikään kuin tänne. Että varmasti on hankaluuksia. Niin joo, kyllä. Niin, täytyy aina muistaa, että tuonne videolle pitää saada nämä kysymykset. Joo, oliko muita sitten? Se ei varmaan kuulu tuonne videolle, kato ilman mikkiä, se menee mikin kautta se ääni. Niin, kohtaamisesta vielä semmoinen asia, että meillähän ei ole aina yhteistä kieltä asiakkaan kanssa, että sitten tulkkipalvelujen hyväksikäyttäminen tai vaikka viittomakielen tulkkipaikalle, että ja meillä on hyvin eri kulttuureista tulevia asiakkaita, että sekin pitää ottaa huomioon. Kyllä. Se on aivan totta, että kohtaamiset on moninaisia jo sen kulttuurin ja kielen kannalta ja varsinkin jos asiakas tulee ihan toisen tyyppisestä ympäristöstä, niin hänen on ehkä vaikeakin ymmärtää, että miten Suomessa toimitaan tai minkälaisia tuen mahdollisuuksia edes täällä on tai miten viranomaiset esimerkiksi tekee erilaisissa asioissa ja näin. Se on kyllä iso asia ja ei mulla ole mitään ratkaisua siihen, vaan
vaan siinä myös tulkilla on aika iso merkitys, että millainen tulkki meillä on siinä välissä. Tulkkejakin on hyvin monenlaisia, että pystyykö hän välittämään niin kuin sen kaiken informaation ja miten hän sen kääntää sitten sen meidän puheen ja myös vastapuolen, että siitä ei jää puuttumaan mitään olennaista, koska se vaikuttaa siihen kohtaamiseen, että jos sieltä jää jotain sanomatta. Kyllä, ehkä sitten vaan tarkentavia kysymyksiä pitää vielä enemmän, että jos tuntuu, että toinen ei ihan ymmärrä tai minä ei olla niinku samalla linjalla siinä, että jotain jää sanomatta. Siihen liittyy usein myös se traumaattinen tausta sieltä, kun tullaan ulkomailta sodan jaloista ja tilanteista, niin ei ole pelkästään aivoperäisiä nepsyongelmia heillä, vaan ihan tunneperäisiä ja traumaattisia kokemuksia. Kyllä, traumat on hyvin vahvasti läsnä ja pitää miettiä, että mistä tässä nyt lähdetään ja mikä on niin kuin se ensisijainen asia, mikä tässä nyt pitää edistää ja hoitaa. Et siellä on vaikeita tilanteita, kyllä. Joo, oliko muuta. Mennäänpä sitten vähän eteenpäin.